Oikein hyvää jouluaikaa. Tämä joulu on mahdottoman runsasjuhlainen ajanjakso. On montaa joulupäivää ja on puhetta Jeesuksen syntymästä ja sellainen ilon täyttämä juhla-aika, paitsi tapaninpäivä. Eli tapaninpäivä on tällainen poikkeus tässä joulun juhlinnassa, koska tapaninpäivänä me puhumme siitä, mitä usko tuohon Jeesus-lapseen, aikuiseen Jeesukseen, Jumalan poikaan maksaa meille. Ja siitä ehkä tunnetuin Raamatun henkilö, joka uskonsa puolesta joutui kärsimään, on ensimmäinen diakoni Stefanus. Tämä on Tapanin päivä, eli Stefanoksen päivä. Eli juhlaa on ja saa olla, mutta tämä juhlan keskellä on myös näitä tummia surun sävyjä. Me aloitamme kuitenkin tällaisella iloisemmalla sävelmällä ja tämä on laulu numero 35. Reijo, kiva kun olet täällä taas Karjalanyhän kirkossa toista kertaa tässä todistajan ketjussa. Kiitoksia kutsusta. Mä luen tästä Jeremia 10:16, tuttu paikka myöskin sulle. Hän on kaiken luoja ja Israel on hänen oma kansansa. Mä oon oppinut sua tuntemaan tässä. En nyt ihan 100 vuoden aikana, mutta tässä vuosien kuluessa ja tiedän, että Israel on rakas sinulle jostakin syystä. Muistatko, koska sulla alkoi tämä sydämen kupliminen tässä, tai missä tilanteissa, tai missä ympyröissä? Olen ollut niin monessa mukana, että mä en sitä osaa paikallistaa, että
se on tosiaan ollut. Missä se on syventynyt? Lehtimäen juhlilla. Lehtimäen juhlilla? Joo, siellä se syveni. Tosiaankin, ne on niin valtavan suuret juhlat. Mikä sinua siellä niin kuin kosketti? Ne oli nämä juhlat on juhlia, mutta ne matkat, mitä sai seurata Jeesuksen jalanjälkiä Kolkatallakin, missä hän sovitti meidän syntivelkamme. Ja sitten siellä Jeesuksen kotikylässä. Ja sitten sen Pietarin kalareissua, jossa häntä opetettiin kalastamaan, että kala verkko oikealla puolella, niin kala tulee. Ja näin kävi, että verkot repeili. Eli se oli rohkaisemassa sua sitten aloittamaan tai astumaan niihin askeleihin, missä sait olla ystävien kanssa monia saattamassa Neuvostoliitosta, Venäjältä, Israeliin. Se on. Ainakin olit mukana siinä. Joo, just. Ja niin. Onko jäänyt sieltä joku tilanne, joku ihminen, josta voisi jonkun sanan jakaa? Sellainen yksi henkilö, lupanimen henkilö, niin hän oli meillä sitten se viikon. Seurustelimme ilman toistemme kieliä oikein ymmärtäneet, mutta hän oli sellainen avosydäminen ja aina iloinen, vaikkei ne kaikki asiat mennyt niin tiimalleen. Hän oli sen vajan viikon meillä. Se oli hänelle tärkeä pysähdys se oli omaan tärkeä pysähdys. Kotimaahan. Joo. Israelin mennessä. Juh. Ja sittenhän siihen liittyy myöskin se, että eräänä päivänä kunnian kuninkaana. Joo, se liittyy hyvin, hyvin vakasti, että Jeesus kerran tulee kunnian kuninkaana Öljymäelle. Niin, Israeliin. Joo. Siinä on Jumalan ajatusta silmäterän tärkeydestä, että nämä piti tapahtua. Ja pitää tapahtua. Ja se on hieno. Paluumuutto muuten on edelleenkin menossa. Tänä vuonnahan on joku 20-25 000 paluumuuttajaa tulossa Israeliin. Ja eikö se ole hieno asia, että siinä on mahdollinen tämmöinen vuodesta vuoteen? Joo, mutta siinä on jo. Vähän syvällisempää merkitystä. Niin, kyllä. Olisiko sulla jotakin, mitä tahdot sanoa tähän lopuksi vielä Israelista? Tai miten me voidaan suhtautua, kohdata tuo kansa? Rakastakaa Israelia. Niin. Rakastakaa, siunatkaa. Aivan. Niin. Me voimme eri tavalla tunnustaa kristillistä uskoa. Ja yksi sellainen hyvä Jumalan lahja on tämä, että me uskallamme uskoa sen, että kun me yhdessä tai erikseen tunnustamme Jumalalle kaikki erehdykset ja virheet, pahat ajatukset ja teot, niin me uskallamme uskoa, että Jumala armosta Jeesuksen ristintyön tähden antaa kaikki synnit anteeksi. Eli synnin tunnustus on samalla myös meidän uskomme tunnustus. Hiljennymme yhteiseen synnin tunnustukseen. Oi sinä kaikkein armollisin, ristiinnaulittu Herra Jeesus Kristus. Armahda minua vaivaista syntistä. Ja katso puoleeni laupeutesi silmin, niin kuin sinä katsoit Pietariin, kun hän oli kieltänyt sinut. Ja niin kuin sinä katsoit syntiseen naiseen,
fariseuksen kodissa ja ryövärin ristinpuulla. Anna minulle pyhä armosi, että minä, niin kuin Pietari, itkisin syntäjäni, niin kuin syntinen nainen sinua sydämestäni rakastaisin, ja ryövärin kanssa saisin katsella pyhiä kasvojasi taivaassa iankaikkisesti. Ole turvallisella mielellä, sillä Herra sanoo kaikille katuville, vaikka teidän syntinne ovat verenpunaiset, ne tulevat valkeiksi kuin lumi, vaikka ne ovat purppuran punaiset, ne tulevat valkeiksi kuin puhdas villa. Usko rohkeasti, kaikki syntisi anteeksi, Jeesuksen nimessä ja hänen kalliin sovintoverensä voimassa. Ole hyvässä turvassa, sinä saat olla tänään armosta pelastettu Jumalan lapsi. Aamen. Virsi 26. Tämän Tapanin päivän ensimmäinen lukukappale on Jeremian kirjasta ja sen luvusta 20. Johanna, ole hyvä. Herra, sinä olet taivutellut minua ja minä olen suostunut. Sinä olet tarttunut minuun ja ottanut minut valtaasi. Päivästä päivään minä olen naurun aiheena. Kaikki pilkkaavat minua. Aina kun avaan suuni, minun täytyy huutaa. Minun täytyy kuuluttaa väkivaltaa ja sortoa. Herran sana tuo minulle pilkkaa ja herjaa joka päivä. Mutta kun sanoin, enää en halua ajatella häntä, enkä puhua hänen nimissään, tuntui, kun sisimmässäni olisi palanut liekehtivä tuli ja luuni olisivat hehkuneet. Viimeiseen saakka minä yritin tätä kestää, mutta enää en jaksa. Nyt kuulen monien kuiskivan. Näettekö? Kauhua kaikkialla. Antakaa ilmi. Annetaan hänet ilmi. Jopa ystävät vaanivat heikkoa hetkeäni. Ehkä saamme houkutelluksi hänet ansaan. Silloin hän on vallassamme ja totisesti me kostamme. Mutta Herra on kanssani kuin väkevä sankari. Vihamieheni kaatuvat, eivätkä voi minulle mitään. Heidän aikeensa epäonnistuvat, niin tyhmiä ne ovat. Eikä sitä koskaan unohdeta. Alin omaa he saavat kantaa häpeäänsä. Laulakaa Herralle, ylistäkää Herraa. Hän pelastaa avuttoman pahantekijöiden käsistä.
Tämä on Jumalan sana. Tapanin päivän apostolien tekojen kohtaan luvuista 6 ja 7 kerrotaan Stefanuksesta. Hanna, ole hyvä. Stefanos oli täynnä armoa ja voimaa, ja hän teki suuria ihmeitä ja tunnustekoja kansan keskuudessa. Silloin Stefanoksen vastustajat värväsivät joitakin miehiä sanomaan: olemme kuulleet hänen puhuvan herjaavia sanoja Mooseksesta ja Jumalasta. He yllyttivät kansaa, kansan vanhimpia ja lainopettajia. Ja sitten he kävivät käsiksi Stefanokseen ja veivät hänet suuren neuvoston eteen. Siellä he toivat kuultavaksi vääriä todistajia, jotka sanoivat: tämä mies puhuu lakkaamatta tätä pyhää paikkaa ja lakia vastaan.
Me olemme kuulleet hänen sanovan, että Jeesus, se nasaretilainen, hajottaa tämän paikan ja muuttaa säädökset, jotka Mooses on meille antanut. Kaikki, jotka istuivat neuvostossa, kiinnittivät katseensa Stefanokseen, ja hänen kasvonsa olivat heistä niin kuin enkelin kasvot. Stefanos puhui, te niskuroijat, ympärileikatut, mutta sydämeltänne ja korviltanne pakanat. Aina te olette vastustamassa pyhää henkeä, niin kuin isänne, niin myös te. Onko yhtäkään profeettaa, jota teidän isänne eivät olisi vainonneet? He tappoivat ne, jotka ennalta ilmoittivat, että vanhurskas oli tuleva. Ja nyt olette te kavaltaneet ja murhanneet hänet. Te saitte enkelien tuomana lain, mutta ette ole sitä noudattaneet. Tämän kuullessaan neuvoston jäsenet olivat pakahtua raivosta ja kiristelivät hampaitaan, mutta pyhää henkeä täynnä Stefanos nosti katseensa taivasta kohti ja näki Jumalan kirkkauden ja Jeesuksen, joka seisoi Jumalan oikealla puolella. Hän sanoi, taivaat ovat avoinna minun silmieni edessä, ja ihmisen poika seisoo Jumalan oikealla puolella. Silloin he alkoivat huutaa suureen ääneen, tukkivat korvansa ja ryntäsivät yhtenä miehenä hänen kimppuunsa. He raahasivat hänet ulos kaupungista kivittääkseen hänet, ja todistajat jättivät viittansa Saul-nimisen nuoren miehen huostaan. Kun he kivittivät Stefanosta, tämä rukoili Herraa ja sanoi, Herra Jeesus, ota vastaan minun henkeni. Hän vaipui polvilleen ja huusi kovalla äänellä, Herra, älä vaadi heitä tilille tästä synnistä. Sen sanottuaan hän nukkui pois. Tämä on Jumalan sana. Virsi 600.
evankeliumi ja saarna. Teksti on Matteuksen evankeliumin luvusta 10. Jeesus sanoi opetuslapsille, minä lähetän teidät kuin lampaat susien keskelle. Olkaa siis viisaita kuin käärmeet ja viattomia kuin kyyhkyset. Pitäkää varanne, sillä ihmiset vievät teidät oikeuden eteen ja ruoskivat teitä synagogissaan. Maaherrojen ja kuninkaidenkin eteen teitä tullaan viemään minun takiani, todistukseksi heille ja kansoille. Mutta kun teidät luovutetaan viranomaisten käsiin, älkää olko huolissanne siitä, miten tai mitä puhuisitte, sillä teille annetaan tuona hetkenä sanat, jotka teidän tulee puhua. Te ette puhu itse, teissä puhuu isänne henki. Veli antaa veljensä surmattavaksi, isä lapsensa, ja lapset nousevat vanhempiaan vastaan ja tuottavat heille kuoleman. Kaikki tulevat vihaamaan teitä minun nimeni tähden, mutta se, joka kestää loppuun asti, pelastuu. Tämä on pyhä evankeliumi. Tämän päivän tai sanotaanko viime vuosien sellainen muotisana tai muotisyytös toisia ihmisiä kohtaan on ollut tämä, että niin se on vihapuhetta. Se mitä sanot, se on vihapuhetta. Tuo some on täynnä ihmisiä, jotka syyttelevät toisiaan, että sinä puhut tätä vihapuhetta. Sinä olet syyllinen ja rasisti ja paha ihminen. Yhtä lailla hyvin helposti tämän maan päättäjät, poliitikot sanovat tästä, että niin se ja se puolue tai ryhmittymä, he ovat vihapuheen harjoittajia. Heitä ei tarvitse kuunnella. Tuo vihapuhe, niin se on aika mielenkiintoinen sana. Ja se on sillä tavalla, että jos ei opi tämän ajan sitä yleistä puheenpartta, sellaista leppeää, lempeää puheenpartta, sellaista runokieltä ja kaikkien ymmärtämistä, niin hyvin äkkiä sanotaan, että niin se on vihapuhetta. Ja meidän Raamattu, meidän pyhä kirja, joka on luterilaisen kirkon oppi- ja ojennuskirja, niin kuin muidenkin kristittyjen kirkkojen, niin kun tämä kirja, kun sitä lukee, niin moni alkaa jo sanomaan, että niin tämä, mitä luet sieltä, niin se on vihapuhetta. Se loukkaa niitä ihmisiä, se loukkaa näitä ihmisiä. Meillä on lupa edelleenkin. Ja vaikka ei olisikaan lupaa, niin meidän tulee julistaa Raamatun sanaa aivan kokonaisuudessaan. Niin sieltä olevaa lakia kuin evankeliumia. Ja se, mitä se maksaa meille, se on aivan toinen asia. Mutta me emme saisi alkaa sensuroimaan itseämme. Huomaan tämän kyllä itsessäni, kun kirjoitan jotakin lehteen tai jotakin puheita. Tai kun puheen, niin vähän huomaan automaattisesti jo varovani, kun puutun johonkin asiaan. Esimerkiksi, jos puutun elämän pyhyyteen ja puhun siitä, että pienellä lapsella äidin sydämen alla kohdussa on oikeus elämään, häntä ei saa ottaa pois noin vaan. Niin kuin tällaisenkin asian sanoo, niin tulee mieleen, että onkohan tämä nyt vihapuhetta naisia kohtaan. Ja tämä on näiden vihapuheesta syyttävien ihmisten hyvä suunnitelma, että me alamme sensuroimaan omia puheitamme ja me tavallaan silloin petämme meidän Jumalamme, vapahtajamme ja me petämme Jumalan sanan. Miksi Jeesusta vihataan? On aika
mielenkiintoista kuunnella ja katsella, kun tässä maassa ja maailmassa puhutaan eri uskonnoista ja eri uskon harjoittajista. Niin kaikilla muilla on sellainen oikeus todistaa ja uskoa juuri niin kuin haluavat. Ovat he sitten hinduja, buddhalaisia, muslimeja tai mitä tahansa. Heillä on oikeus, ainakin täällä länsimaissa ja Suomessa, olla juuri sellaisia kuin heidän pyhät kirjansa sanovat. Mutta heti, kun me puhutaan Raamatusta, niin jostain syystä niin meissä syttyy viha. Ja me vihaamme jostain syystä Jeesusta. Ja mikä siinä Jeesuksessa on niin vihattavaa? Se on se, että hän puhui totuutta. Hän puhui totta ja hän sanoi ihmisille asioita, jotka he itse tiesivät, että tämä on väärin. Ja se sai ihmiset kokemaan syyllisyyttä. Ja tuo syyllisyyden kokeminen, se paha omatunto, se on niin ahdistavaa, niin sen takia on parempi alkaa vihata tuota Jeesusta, kun tunnistaa se, että minähän olen elämässä syyllinen monessa, monessa kohdin. Tämän takia, miksi Jeesusta vihataan myös kaikkia hänen seuraajiaan. Kun me puhumme uskosta ja uskoon tulosta ja tulee Jeesuksen seuraan, niin silloin alkaa oikeastaan rankempi elämä. Me vapaudumme synnistä ja kuoleman pelosta ja pahoista asioista, ainakin jollakin tavalla. Mutta me joudumme kärsimään ehdottomasti myös pilkkaa, vainoa, naureskelua ja vähättelyä. Nuo ovat niitä uskovaisia. Nuo eivät tiedä, missä kulkee se hyvän puheen, vihattoman puheen raja. Siitä huolimatta kehotan sinua puhumaan totta, Raamatun mukaisia asioita rakkaudessa, mutta puhu ehdottomasti. Ja tähän voitte rohkaista myös aina myös toisia ihmisiä. Tuo todistaminen ja värin näyttäminen, se että on kristitty ja uskovainen, niin se myös vaihtelee meidän elämässä. Joskus kun on ympärillä muita kristittyjä tai on saanut käydä jossakin Jumalan palveluksessa tai hartaustilaisuudessa, niin sitä on saanut voimaa ja rohkeutta ja pystyy todistamaan uskosta ja näyttämään väriä vähän paremmin. Mutta sitten kun vähän motittautuu, erakoituu omaan kotiinsa tai jonnekin, eikä lähde muiden kristittyjen seuraan, niin sitä tulee aremmaksi ja alkaa kuuntelemaan, mitä nuo ihmiset, jotka eivät ole kristittyjä, niin mitä he sanovat ja ajattelevat. Tämän takia kristittyjen seura, kristittyjen puheitten ja laulujen kuunteleminen ja niihin osallistuminen, se on sitä Jumalan hengen työtä meissä. Eli meistä tulee näin parempia, vahvempia Jeesuksen todistajia. Ja me voimme olla aivan ylpeitä siitä, että me olemme Jeesuksen lähettiläitä tässä maailmassa. Se ei ole ylpeyttä omasta itsestämme, vaan siitä, että näin Jumala minussa vaikuttaa. Hän saa minut tekemään mahtavia asioita oman henkensä, pyhän hengen kautta. Niin kuin tuo Raamatun kohta sanoi, että jos te ette osaa itse puhua, niin teissä puhuu Isän henki. Ajatelkaa, että kun me joskus puhumme, niin Jumalan henki vaikuttaa sen meidän puheemme, kaikki mitä me julistamme. Niin siinä me olemme etuoikeutetussa asemassa. Tuossa on yksi semmoinen Raamatun kohta, joka liittyy tämän päivän todistukseen ja Israeliinkin on tämä, että ihmisiä, joita on vainottu ja kiusattu, niin kristittyjä on näin tehty ja tullaan tekemään loppuun asti, mutta juutalaiset ovat maailman vainotuin kansa, koska he ovat Jumalan valittu kansa. Vuosia sitten olin tuolla Helsingin tuomiokirkossa ja siellä oli puhumassa. Hän pääsi tuomion kirkkoon puhumaan tämä luterilainen pappi, mutta hän ei päässyt saarnastuoliin, vaan hän pääsi sinne keskikäytävälle puhumaan. Ja tämä mies oli Richard Wurmbrand.
Hän oli Neuvostoliiton Romanian vankiloissa 14 vuoden ajan. Ja häntä kidutettiin, pahoinpideltiin, kiusattiin, mutta hän ei luopunut uskostaan. Ja jälkeenpäin hän sanoi, että tuo 14 vuotta vankilassa oli hänen elämänsä parhainta aikaa, koska silloin hän koki joka pieni hetki, kun hän pystyi hengittämään tai olemaan ilman lyömistä, niin hän koki sitä, että Jumalan henki, pyhä henki koskettaa minua, johdattaa minua. Tämä Richard Wurmbrand oli luterilainen pappi ja hän oli juutalainen mies. Siellä Romaniassa oli eräs pieni kylä ja siellä kylässä kauan sitten, tämä on Wurmbrandin kertomaa, niin oli pieni kylä, jossa oli yksinäinen puuseppä, vanha mies, joka asui mökissään eikä enää päässyt mihinkään, niin hänen rukouksensa oli se, juutalaiset ovat Jumala sinulle rakas kansa. Meidän kylässä ei ole yhtä ainutta juutalaista. Lähetä tänne yksi juutalainen, niin minä saan puhua hänelle Jeesuksesta. Ja tämä Richard Wurmbrand sairasti nuorena paljon. Hän oli toipilaana ja hän joutui tuhannesta eri kylästä vaihtoehdosta. Hän joutui juuri tuohon kylään ja siellä tuo puuseppä, tuo vanha mies, sai todistaa Richard Wurmbrandille Jeesuksesta. Ja tuosta alkoi tuon Wurmbrandin mahtava kristillinen ura. Hän oli aikaisemmin ateisti, juutalainen, sivistynyt mies, mutta hänestä tuli oikein hyvä Jumalan työkalu. Näin Jumala vaikuttaa, kun puhutaan, että tehkää, muuttakaa sudet lampaiksi, niin tämä Wurmbrand oli myös susi. Hän oli Jumalan kieltäjä, kristinuskon halveksija, mutta Jumala muutti hänet mahtavaksi työkaluksi. Tällaista Jumala tekee edelleenkin. Hän voi muuttaa ihmisiä, kun me uskallamme Jumalan avulla näyttää vähän tai vähän enemmän sitä väriä. Minä olen Jumalan lapsi. Jeesus rakastaa sinua. Heittäydy Jeesuksen varaan. Uskalla luottaa häneen. Aamen. Tähän kirkkoon liittyy seuraava laulu. Sillä tavalla, että tämä vanha hengenen laulu, mutta nämä sanat tätä kirkkoa varten oikeastaan kauan sitten teki tuo tällainen runoilija sanoittaja kuin Anna-Mari Kaskinen. Nyt halki kaiken maailman. Soi laulu riemuinen, kun syntyi poika Jumalan. Me saimme Jeesuksen. Taas kirkas tähti loistolla. Vie meidät lapsen luo, hän yhteen liittää kansat maan. Hän joulun rauhan tuo. Oi kiitos Jeesus lapson. Meille teet, valaiset köyhän sydämen ja kuivat kyyneleet. Nousemme tunnustamaan yhteisen kristillisen uskomme.
Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan. Ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Maariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin. Astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istui Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Ja joka joulun aikaan kuuluu seuraava laulu, virsi, ja se on tuo Martti Lutherin virsi 21. Hiljennymme yhteiseen esirukoukseen. Herra, monia asioita, joita me emme oikeastaan ymmärrä ja me joudumme miettimään. Ja yksi asia on tämä, mikä monia hämmästyttää, että mitä virkaa tuolla Israelin kansalla on. Herra, auta meitä muistamaan, että sinun pelastussuunnitelmasi, niin kuin olet meille kertonut, niin se on lähtenyt juuri tällä tavalla. Sinä kutsuit Abrahamin, sinä kutsuit Israelin kansan Egyptistä vapauteen, sinä kutsuit tuosta juutalaisesta kansasta, siihen kansan joukkoon sai syntyä meidän vapahtamme Jeesus Kristus, Jumalan poika. Jeesus oli juutalainen. Auta meitä ymmärtämään, että tämä Israelin kansa ja juutalaiset ovat meille niin kuin pelastuksen merkkinä ja suuntana läpi meidän elämän. Ja auta meitä myös muistamaan sanasi, että jos me halveksimme tai vihaamme Israelia tai juutalaisia, me syyllistymme suureen syntiin ja silloin Jumalan rakkaus ei voi meitä enää koskettaa. Herra, kiitos juutalaisista ja kiitos pelastuksesta, joka tuli tuon kansan kautta Jeesuksessa Kristuksessa Jumalan pojassa. Herra, kiitos tästä joulun ajasta, vuoden vaihteesta. Sinä näet meidät jokaisen ja sinä tiedät, mitä me tänään tarvitsemme ja kaipaamme.
Herra, anna tänään meille sitä parasta. Sitä iloa siitä, että niin meille on syntynyt vapahtaja Jeesus Kristus, Jumalan poika, joka antaa meille tämän elämän maan päällä. Ja hän haluaa johdattaa meidät myös taivaaseen iankaikkiseen elämään. Ja siellä meidän elämä vasta alkaa. Auta meitä näkemään tarpeeksi kauas tähän elämään ja tulevaisuuteen iankaikkisuuteen asti. Ja Herra, meillä on sairautemme, vaivamme ja kaikki vikamme. Korjaa, paranna ja uudista meitä jokaista. Kiitos Jeesus siitä, että saamme opetella oikein kulkemaan käsi sinun kädessä ja luottamaan siihen sinun käden voimaan ja sinun hyvyytesi voimaan ja siihen, että jokainen hyvä anti ja jokainen niin kuin puhdas lahja ja kaikki hyvä, mitä me saamme tässä elämässä, niin se tulee sinulta, valkeuksien isältä. Ja me kiitetään sinua tästä joulun ajasta ja siitä, että olemme saaneet juhlia ja viettää sitä perheen kesken. Kiitos perheistä, siunaa Herra perheitä, siunaa lapsia, jotka perheissä ovat, siunaa avioliittoja. Siunaa Herra niin, että jos on avioliittoja, joissa on vaikeuksia, on ristiriitoja, on hankaluuksia, Jeesus, tule sinä ja korjaa. Tuu sä ja tee Herra ihan uudeksi ja luo uutta. Kiitos siitä, että voit eheyttää ja antaa rakkautta jälleen. Kiitos Jeesus siitä, että todella siunaat niitäkin, jotka kokevat, että ovat yksin. Jotka kokevat, että ovat kaiken juhlahumun, että muilla vain on sitä juhlan tuntua ja sitä, joiden kanssa jakaa sitä juhlaa. Kiitos Herra siitä, että sinä olet jokaisen luona ja jokaisen lähellä, ihan niin kuin olit tuon juutalaisen miehenkin lähellä siellä vankilassaoloaikana. Kiitos Herra siitä, että annat sellaisen väkevän ja voimakkaan kosketuksenkin juuri tällä hetkellä sille ihmiselle, joka kokee, että hän on aivan yksin ja aivan muiden hylkäämä. Kiitos Jeesus siitä, että sinä et ketään hylkää ja sinä olet hänen luonaan tällä hetkellä ja vahvistat ja oikein niin kuin annat rakkauden tunnon. Kiitos Jeesus siitä, että saamme pyytää sitä, että nyt kun olemme käymässä kohta uuteen vuoteenkin, niin anna Herra meidän saada siunauksia ja kokea siunauksia ja pyydämme jo etukäteen, että tule ja siunaa. Tule ja siunaa Herra koko loppuvuosi ja uusi alkava vuosi. Rukoillaan vielä Isä meidän rukous ja siellä kotona kun katsot tätä, niin rukoile rohkeasti ääneen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ota vastaan siunaus. Herra siunaa sinua ja varjelee sinua. Herra kirkastaa kasvonsa sinulle ja on sinulle armollinen. Herra kääntää kasvonsa sinun puoleesi ja antaa sinulle rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Laulamme virrestä 30. Kirkas luojan taivas.
Kiitos tästä yhteisestä Tapanin päivän Jumalan palveluksesta. Oikein hyvää Jumalan siunaamaa jouluaikaa ja myös tulevaa vuotta. Voit tukea Jumalan palvelusten televisiointia soittamalla numeroon 0600 101 77. Puhelu maksaa noin 12 euroa. Voit myös lahjoittaa tilisiirrolla käyttämällä ruudussa näkyvää tilinumeroa ja viitettä. Jumala lahjasi siunatkoon. Oikein hyvää joulun aikaa Jeesus kanssasi, ystävä.